siis enää aloittelemaan, vaan tuota, otan tämän tuolla Open Broadcast softwarella talteen nämä. Koitetaan sillä mennä. No niin, sitten tietokannat. Tavoitteena on, että opiskelija ymmärtää relaatiotietokantojen toiminnan ja tuntee tietokantojen suunnitteluperiaatteet. Ja osaa perustaa tietokantoja tietokannan hallintajärjestelmää käyttäen suorittaa hakuja tietokannasta SQL-kielen avulla. Opiskelija tuntee myös NoSQL-tietokantojen periaatteita. Minä valitettavasti epäilen, että me ei noin NoSQL-lään päästä ajapuutteen takia. Se on vähän semmoinen hypeala, että monessa, hyvin monissa tilanteissa kuitenkin niin perinteisellä relaatiotietokannalla pärjää. Ja se on kuitenkin se, relaatiotietokanta on edelleen niin, niin keskeinen asia, että siihen törmää kyllä ihan sitten hyvin monessa paikassa. Eli keskitytään nyt pääasiassa. Katsotaan miltä se näyttää sitten se kurssin loppu, että mennäänkö noin NoSQL-puolueen. Se MongoDB on semmoinen paljon käytetty NoSQL-tietokanta. Se tarkoittaa sitä, että siinä ei ole samanlaista järjestettyä järjestelmistä rakennettu kuin näissä tämmöisissä niin sanotuissa relaatiotietokannoissa, mitä me nyt pääasiallisessa opiskellaan. Sisältö pääpiirteissään SQL-kieli, joka on tämmöinen kyselykieli, sen perusteet, tietokannan suunnittelu, ER-diagrammin laatiminen, sitten näkymät ja aliohjelmat, eli miten voidaan automatisoida tiettyjä monimutkaisia kyselyjä. Ja kursori ja liipaisi liittyy myös samaan asiaan. Sitten PHP ja MySQL, eli mitenkä netin kautta päästään tietokantaa kiinni. Miten sinne tehdään kyselyjä, miten siltä saadaan nettisivuille tietoa. Ja sitten tuo MySQL-serverin ylläpito ja asennus. Suoritusvaatimukset ollaan nyt sovittu, kun tämä on siis, kun periaatteessa meillä on vain 15 opintopisteen opintojakso, niin ollaan nyt tuon alaluukan ja haverisen kanssa sovittu, että pidetään tai tehdään yksi yhteinen harjoitustyö internet-ohjelmoinnista, käyttöliittymistä ja tietokannoista. Eli sitä tenttiä ei siis ole. Ja tämän voi tehdä yksin, mutta pääsääntöisesti pyritään tekemään 2-3 hengen ryhmissä, mielellään 3 hengen ryhmissä. Johtuen siitä, että täällä on nytkin paikalla 37 opiskelijaa. Kaikkien kurssille oli viime näkemältä ilmoittautunut 48 opiskelijaa. Se tarkoittaa sitä, että on aika epärealistista olettaa, että sellaista määrää laajoja harjoitustöitä me pystytään tarkistamaan. Eli sen takia ryhmissä. Tietenkin se nyt se ryhmässä tekeminen aiheuttaa omia hankaluuksiaan, koska ihmiset on etänä missä milloinkin, mutta samanlaisia etätyökaluja tokihan teillä on sitten käytössä. Että täytyy sitä vähän nyt miettiä sitten tarkemmin. Minulla ei nyt ole valmista sapluunaa vielä siihen, miten käytännössä te nyt sitten, miten on järkeen kommunikoida. Teillä on ne omat somekanavat tietenkin myös. Se niin kuin semmoinen muutama hengenryhmä pystyy aika tehokastakin varmaan työskentelemään. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun tämmöistä kokeillaan, eli ei meillä ole kellään tähän nyt mitään valmista ratkaisua. Se aihe tulee olemaan pankin tietojärjestelmä. Eli siinä täytyy niin kuin ensin tehdä tietokanta, jossa on asiakkaita, pankkikortteja, tilejä. Ja sitten siinä täytyy olla käyttöliittymä, jonka kautta sitä käytetään. Ja sitten internet-ohjelmissa tehdään sitten se itse yhteys sinne tietokantaan. Justiin tuossa kollegalta tuli äsken postia, jossa niin kuin sanottiin, että että nyt siis tässä läpipääsyksi riittää se, että on edes suunniteltu kaikki, vaikka ne ei toimisikaan. Niin sillä nyt jo pääsee kurssista läpi, ettei se nyt siitä jää kiinni. Ja sitten tietenkin mitä toimivamman ratkaisun saa aikaiseksi, niin sitä parempi arvosana. Lisäksi nyt arvosana on mahdollista nostaa tekemällä kotitehtäviä. Nyt tässä minä joka tapauksessa tämän oman osuuteni, niin minähän nyt arvioin sen tietokanta puolen siitä harjoitustyöstä. Niin siitä nyt on siis mahdollista saada maksimissaan 15 pistettä. Sen lisäksi kotitehtävistä on mahdollista saada 5 pistettä, jolloin maksimit tästä tietokantaosasta olisi 20 pistettä.
Ja nyt näitä kotitehtäviä tulee joka viikko, muutama tehtävä. Ne aukeaa aina Moodlessa näiden tuntien vähän ennen kuin tunnit alkaa. Tai itse asiassa ne on auki koko ajan, anteeksi. Ne on auki jo siellä kaikki, ne voi vaikka kaikki tehdä saman tien. Mutta ne sulkeutuu aina viikoittain, eli nyt kun meillä nyt on ensimmäiset tunnit ja nyt on ensimmäiset tehtävät tulee, niin teillä on nyt tasan viikko aikaa tehdä ne. Eli viikon yksi tehtävä sulkeutuu ensi maanantaina 3.9. kello 17. Sen jälkeen niitä tehtäviä ei voi enää palauttaa. Ja miksi niin? Siksi, että tämä Moodle-sivusto on ohjelmoitu niin, että oikeat ratkaisut ilmestyy näkyville samalla kun palautuslaatikko sulkeutuu. Niin ymmärrettävästi ei ole mitään järkeä sitten ottaa enää niin kuin ratkaistuja tehtäviä niin kuin vastaan. Jo ratkaisutkin näkyvissä. Samalla siinä tässä tunteen alussa aina käytetään siihen hetki aikaa, että käydään ne tehtävät vielä läpi. Eli tällä lailla on mahdollista siis saada lisää pisteitä. Voi olla, että minä vielä sitten muutan tuota, jos näyttää pahalta, niin muutan tuota pisteytystä, että näistä voi saada jopa mahdollisesti enemmänkin pisteitä. Saa nyt nähdä, miten tämä lähtee menemään, mutta tuota, panonpa vähän se mulle vielä. Missä mielessä niin ainakaan vähemmän kuin 5 pistettä, niin niistä ei voi saada. Onko herännyt tässä vaiheessa ajatuksia? Viljasta on. Siinä vähän Dilbertia kevennykseksi välissä. No niin, nyt tässä on kohta jo 20 minuuttia on jahkailtu, eli mennäänpä sitten katsomaan. Eli täällä nyt näitä on, näitä, tuonne tuli tänne AC-linkin ja tallenteet. Tänne tulee siis nyt nämä matskut sitä mukaan, kun niitä ilmestyy. Tässä on tämä osoite. Täällä on keskustelualue, jonne voi kirjoitella kysymyksiä, jos jotakin tulee mieleen. Monestihan on niin, että joku teistä ennättää vastata kysymykseen ennen kuin minä joudun edes vastaamaan. Tietenkin teillä on omat somekanavannekin, toki niitä voitte niitä käyttää, mutta tietenkään minä en sitten pääse niihin kommentoimaan. Tuolta löytyy vanhat AC-luennot viime keväältä. Periaatteessa ne samat luennot on tuolla, mutta sielläkin tietenkin on. Täällä on poistettu nuo harjoitustehtävien ratkaisut. Olen ollut sinua ilkeä mielen, että ne on eri palassa. Mutta periaatteessa samoja juttuja tuoltakin, että jos... Eipä ne nyt kummemmat ole kuin nääkään, mutta... Jos sattuu käymään niin, että jostain syystä se kovaa... Tai menee tallennukset puihin, niin tuolta löytyy kuitenkin noita vähempiä versioita. Sitten täällä nyt siis tämä kurssin on valmiiksi aika lailla läpi kirjoitettu oppimateriaali koko joka viikolla. Eli tämä etenee viikko kerrallaan, aina käydään tietty teema läpi. Ja sitten täällä on siihen aiheeseen liittyvät tehtävät. Ja ei kai siinä me lähdette varmaan nyt tuosta osasta yksi liikkeelle. Vähän tätä yleistä taustaa ennen kuin mennään asiaan. Hirveästihan meillä tässä ei ole aikaa arpoa. Tässä käytetään tämmöistä MySQL-tietokantaa, joka on suomalaisen vuonna 1995 suomalaisen Matti Wideniuksen Daniel David Axmarkin kanssa kehittämä tietokanta. Tietokantoja on ollut paljon aikaisemminkin jo. 60-70-luvulla on tämä teoria, relaatiotietokantojen teoria kehitetty, en nyt muista ihan tarkkaan vuosiluku, mutta muistan itse opiskelleeni varsin kehnolla menestyksellä tosin tietokantoja Oulun yliopistossa joskus 80-90-luvun vaihteessa ensimmäisen kerran. Tämä MySQL myyttiin tuossa Oraclelle noin 10 vuotta sitten. Nyt se video on sen jälkeen tehnyt uuden, hyvin paljon tätä MySQL:ää muistuttavan MariaDB, joka on täysin open source. Oracle on kaupallinen firma ja tuota, vaikka kyllähän tämä MySQL käytännössä, niin se on GPL-lisenssillä saatavissa. Mutta jos asiakas ei halua sitten tätä käyttää, niin tuossa MariaDB on sitten vielä enemmän vapaa. Mutta nyt lähinnä sen takia, että
Minun mielestä nyt ei ole hirveästi väliä, että kumpaa käyttää. Tuolla opinto-oppaassa puhutaan tästä MySQL:stä, niin minä nyt sitten käytän sitä. Näitä tietokantojahan on toki muitakin, ja tuota, ne ei ole pikkusen eroaa syntaksiltaan se kyselykieli, mutta se niin relaatiotietokannat kaikki toimii hyvin pitkälle kuitenkin samalla periaatteella. PostgreSQL ja mitä näitä nyt on. No, tämä MySQL alunperin on ehkä rakennettu enemmän tämmöisten pienten ja keskisuurten yritysten tarpeisiin, mutta niin kuin tuosta näette listaa, niin sillä on ollut tässä ollut vuosien mittaan varsin merkittäviä käyttäjiä, siis tämmöisiä valtavia massoja, Facebookia, Wikipediaa, Googlea, jossa on satoja miljoonia käyttäjiä. Käsittääkseni ne on puukotanut sitä kyllä sitä MySQL, että siellä on omia toteutuksia niistä, mutta ainakin vielä jokunen vuosi sitten se käytettiin. Käytettiin MySQL. Nyt en, täytyy sanoa, että en ole nyt sillä lailla tehnyt kotitehtäviä, että olen tämän hetkistä tilannetta nyt tarkistanut, missä mennään. Jos jollakin on tietoa parempaa näistä, niin toki voi kertoa meille muillekin, että mitä hän omattaa tällä hetkellä käyttäisi. Ei nyt ainakaan uutisissa ole tullut vastaan mitään niin kuin uutta tietoa noin liittyen. Mikä se tietokanta on? Se on joukko yhteenliittyviä tietoja, eli käytännössä me mallinnetaan joku tämmöinen selvästi rajattu asia, kohde. No, tässä on tämmöinen opintorekisteri, jota me tullaan käyttämään esimerkkinä useampaan kertaan vielä tässä kurssin aikana, joka koostuu kolmesta tämmöisestä taulusta. Eli tämä kokonaisuus on yksi tietokanta. Siinä on kolme taulua, opiskelija, opintojakso, arviointi. Eli meillä on lista opiskelijoista. Opiskelijoilla on tiettyjä ominaisuuksia, etunimi, sukunimi, osoite, luokkatunnus. Tietenkin niitä on paljon muitakin. Tässä on vain esimerkiksi muutama. Meillä on sitä opintojaksolla on joku nimi, laajuus opintoviikkoina ja tämä opintojakson koodi. Ja nyt sitten kun opiskelija suorittaa jonkun opintojakson, se tekee sen, meillä on joku tietty päivämäärä, kun se saa sen arvosanan. Ja tuota, lisäksi, no tähän arviointitauluun nyt ei siis taltu sen opiskelijan nimeä, eikä sen opintojakson nimeä, eikä niitä opintojakson tietoja, vaan ainoastaan tämmöinen linkki. Niin sanottu vierasavain, eli viiteavain. Ne on nämä tämmöiset punaiset salmiakikujut, on niitä tämmöisiä linkkejä, eli avaimia. Eli pointti nyt näissä tämmöisissä tietokannoissa on, että ne suunnitellaan niin, että se joku tietty tieto esiintyy aina vain yhteen kertaan sillä tietokannassa. Eli opiskelijan etunimi tai opiskelijan tiedot ylipäätään, niin ne esiintyy vain ja ainoastaan tässä opiskelijataulussa. Ja jos sitä tietoa tarvitaan jossain muualla, niin sitten viedään ainoastaan tämä tämmöinen linkkitieto siitä, että nyt tämä kyseinen opiskelija, sen tiedot löytyy täältä. Vastaavasti opintojakson tietoja ei ole tällä arviointitaussa, ainoastaan linkki tänne, että mistä ne löytyy. No sitten täällä on nämä keltaiset, mitä ne nyt on, jotakin keltaisia juttuja. Ne on tämmöisiä niin sanottuja avaimia, pääavaimia. Eli jokainen tämmöinen tietokannan taulussa, niin jokainen rivi tietoa, niin se täytyy olla yksilöidysti erotettavissa muista. Eli täällä on esimerkiksi juokseva kokonaisluku, tämä niin sanottu pääavain, jolla yksilöidään kaikki opiskelijat. Samaten jokainen arviointitapahtuma yksilöidään tuolla arviointitaulun pääavaimella ja samaten opintojakso yksilöidään. Tämähän nyt johtuu siitä, että niin kuin ymmärrätte, niin voi olla esimerkiksi opiskelija, kaksi opiskelijaa, joilla on sama etunimi ja sukunimi. Vastaavasti opintojaksoja, niin kuin on helppokin keksiä, on samaa opintojaksosta on useampi toteutus. On esimerkiksi ohjelmistotekniikan perusteet, kun tämä nyt on, niin sitä on sekä monimuotoryhmällä että päiväryhmällä ja niin edelleen. Ne täytyy sitten pystyä joka ainut opintojakso yksilöimään ja se tapahtuu tuon pääohjelman perusteella. Tietokantoja on nykyään ihan joka paikassa, sitä niin kuin ei välttämättä tule edes ajatelleeksi, että tuota, missä kaikkella niitä on, mutta ihan kaikki vakuutukset, pankit, kaupat, verotus, kelat, sairaalat, yleensä terveydenhuolto. Kaikissa on tietokantapohjalla, jotka niin kuin ohjaa meidän elämää enemmän tai vähemmän.
Sitten on kaiken maailman keskustelupalstoja, Vauvalehti ja Kalevan jutut ovat tämmöisiä latusaiteja. Sinnekin hän niin tallentuu kaikki keskustelut, tallentuu tietokantoihin. Ja siinäpä on vähän tietoa. Samoin vaikkapa tällä kurssilla käytetty Optima-ympäristö ei ole ollut parin vuotta enää käytössä. Enpä tuotakaan huomannut, siis muutkinhan on tietokanta, tietokannan päärakennettu. 70 on tämä relaatiotietokanta, mä olin kehitetty, en muistanut niin tarkkaan sitä. Näitä malleja on muitakin, mutta en minä nyt lähde niitä käymään läpi. Eikä muutenkaan nyt tämän tietokantojen teorian, se on niin kuin ihan oma taiteenlajinsa sitten. Siinä mennään toisaalta tämmöiseen hyvin, se on hyvin puhdasta matematiikkaa se, ja se on äärimmäisen monimutkaista matematiikkaa, minä en ymmärrä siitä juuri mitään. Minäkin olen, niin kuin ehkä muistatte, niin minä olen fyysikko alun perin koulutuksesta, niin että minä olen sillä aika käytännönläheinen suhtautuminen näihin asioihin, että koitetaan niin kuin sen verran ymmärtää, että päästään hommiin. Eli tähän teoriapuolelle näin juurikaan tästä puutu. Tuossa on ihan hyvä kirja, johon voi tutustua tarvittaessa. Löytyy kirjastosta. Mennään nyt ihan konkreettisesti sitten katsomaan, miltä tämmöinen relaatiotietokanta näyttää. Niin kuin tuossa oli jo puhekin, eli meillä on nämä tietyt teemit, eli se koostuu yhdestä tai useammasta taulusta. Englanniksi table. Eli nyt se yksi taulu on siis täällä tämmöinen opiskelija-arvio, eli opintojaso. Ja sitten siinä on tuota sarakkeita, eli kenttiä. Niin kuin näette, niin tässä tämä name, eli tuo nimi on yksi kenttä, owner on toinen kenttä, species on kolmas kenttä ja niin edelleen. Tässä on tämmöinen lemmikki tietokanta, joka on suoraan tuolta MySQL-tutoriaalista repäisty. Tämä on sillä lailla hyvä ja huono esimerkki, että tämä on huonosti suunniteltu tietokanta. Tai huonosti suunniteltu taulu. Laitetaan siihen hetki päästä. Ja sitten tämmöinen tietokannan yksi rivi, eli tämmöinen vaakasuunnassa. Tämä on tietue. Eli siinä on kun yhden tämmöisen sitten, tässä tapauksessa lemmikin tiedot. Eli se tietue käsittää nyt tämän nimen, esimerkiksi Fluffy, sen omistaja on Harold. Se Fluffy on kissa, ja tuota miespuolinen on syntynyt tuolloin, ja tämä tarkoittaa sitä, että se ei ole kuollut. Null on siis puuttuva tieto, tarkoittaa sitä, että sitä ei yksinkertaisesti ole, se on eri asia kuin nolla. Nolla on nolla. Sillä voi tehdä laskutoimituksia ja se toimii matemaattisena operaattorina. Mutta nulla tarkoittaa sitä, että sitä tietoa ei ole olemassa. Eli tässä tapauksessa se lemmikki ei ole kuollut, niin sillä ei ole kuolin aikaa. Silloin semmoinen tieto on nulla. Jos tuolla on Bowser-niminen koira esimerkiksi, on kuollut 95, niin sillä on löytyy se kuolin aika. Muuten ei lousu. Tietenkin nyt nykyaikana katsotuna niin epäräilyttäisiä vanhoja ilmikkeitä, mutta tämä on tehty joskus 90-luvulla tietenkin tämä materiaali alun perin. Enkä näitä ole lähtenyt muuttamaan näitä. No sitten tämmöiseen taulu voidaan tehdä niin sanottuja kyselyjä, eli queries. Siitä se tulee sen nimikin Structured Query Language, eli SQL. Sen avulla me voidaan paitsi tehdä kyselyjä, me voidaan myös muuttaa tämän taulun rakennetta, lisätä sinne rivejä, poistaa sieltä rivejä eli tietoita, ja myös lisätä tai poistaa noita kenttiä, tai sitten poistaa koko taulu tai koko tietokanta ja niin edelleen. Eli kaikki operaatiot, jotka liittyy näihin tietokantoihin ja tauluihin, tehdään nyt tällä SQL-kielellä. Esimerkiksi jos halutaan valita kaikki tiedot, mitä tietokannasta pet löytyy, niin se SQL-laus näyttää täältä selectää from it, jolloin se tulostaa käytännössä tämän näköisen tulostuksen. Minä koitan tuota chat-ikkunaa seuraa, että tuleeko kysyttävää, jos menee liian nopeasti tai hitaasti, niin kommentoikaa.
Niin, sitten taulujen välillä siis voidaan luoda yhteyksiä. Nämä itse asiassa se että relaatiotietokanta on niin paljon käytetty, johtuu siitä, että sen avulla on mahdollista tehdä hyvin nopeasti hakuja. Koska ne taulujen välillä on tämmöiset nopeat linkit, eli indeksit. Linkki ja indeksi on kaksi käsitettä, jotka on ihan sama asia. Vähän riippuu lähteestä, niin molempia käytetään. Tuossa on esimerkki vähän tuommoisesta monimutkaisemmasta tietokannasta. Tämä on tuommoinen Sakila-niminen taulu. Tai anteeksi, Sakila-niminen tietokanta, jota tullaan tässä ihan lähiaikoina käyttämäänkin. Se on asennettu nyt tuonne palvelimille. Eli tietueet on rivejä, sarakkeet on kenttiä. Jokaisella rivillä eli tietueella täytyy olla yksikäsitteinen tunniste eli perusavain. Ja niin kuin nyt ehkä huomaatte mahdollisesti, niin tässä esimerkissä ei sitä pääavainta ole. No mitä muuta siitä huomataan? No semmoinen juttu huomataan, että nythän täällä esimerkiksi nämä omistajan nimet esiintyy useampaan kertaan, joka ei ole hyvän tietokantasuunnittelun mukaista. Eli jokainen tieto taulussa pääsee esiintyä vain yhteen kertaan. Mutta kohtuussa opittaa, miten tämä ongelma päästään välttämään. Jokaiseen tämmöiseen kenttään liittyy ohjelmoinnista tuttuja juttuja, eli sillä täytyy se tämmöinen kenttä vastata niin kuin tuollaisessa tavallisessa ohjelmoinnissa lähinnä muuttujaa. Muuttuja niin, kentällä täytyy olla nimi, sillä on joku tietotyyppi, joka voi olla numeerinen tai teksti tai päivämäärä ja tai kellonaika, looginen tai bittijono. Eli täältä jos vielä katsotaan, niin tässä nämä on tuota tekstimuutos ja name on species, sex on, tai sukupuoli on siis yksi merkki, syntymäaika on päivämäärätyyppinen, eli vuosi, kuukausi, päivämäärä. Sitten mahdollisesti maksimipituus. Ja jos on liukuluku kyseessä, niin tarkkuus. Ja sitten voidaan määritellä, onko tämä tieto pakko olla olemassa vai ei. Siinä päädytään äkkiä hyvin syvälle tämmöiseen tietokantasuunnitteluun sitten. Muun muassa tuossa keväällä olin yhtä opinnotetyötä ohjaamassa tuollaisessa firmassa. Ja sitten totesin sillä, että no täällä ei ole tietokannassa niin kuin henkilötunnus määritelty pakolliseksi. Että kyllä kai se nyt kaikilla on kuitenkin. Toimitusjohtaja totesi siihen, että no kyllä se Suomessa on, mutta jos tänne tulee jostakin vaikka Afrikasta tai tuolta jostain ihmisiä, niin ei niillä ole. Ei semmoista voi määritellä pakollisesti. Se on tämmöistä, että ei aina voi niin kuin, tulee kaikkea itsekin sitten ajatettua. Mutta se tietokannan suunnittelu itse asiassa on se vaikein homma. Monesti se on se itse, sitten kun se on suunnitelma olemassa, niin kyllähän sitä sitten lätkytteli niitä SQL-lauset tehdä tai jollakin suunnittelutyökalulla sitten tekee se kannan. Mutta siinä vaiheessa, kun sitä suunnittelee, niin siinähän ne ongelma tulee. Niin kuin on ehkä nyt näitä terveydenhuollon tietojärjestelmiä tässä vuosikymmen, kohta yli 2 vuosikymmentä on yritetty tehdä Suomeen näitä järjestelmiä. Ja nyt jollakin lailla alkaa toimia, mutta kyllähän se on ollut tuskallista. Ja se nyt johtuu juuri monesti siitä, että kun tämmöistä ohjelmasuunnittelua tehdään, niin ei sitten osata, tai ei osata, tekijät, kehittäjät ei osaa kysyä. Ja sitten asiakkaat ei osaa vastata. Joo, katsotaan, mitä täällä on. Hyvä kysymys. Minun mielestä ei, että se on joko pakollinen, niin silloin se on oltava. Jos sitä ei laita, niin tulee virhe. Tai sitten tämän, tuon todennäköisesti pystyy sitten ohjelmallisesti hoitamaan niin kuin jollakin muulla tavalla. Tarkoitan nyt lähinnä sitä, että todennäköisesti tehdään niin, että se sinne tietokantaan sitä ei määritellä pakolliseksi. Mutta siinä sitten, siinä vaiheessa kun sinne kantaan syötetään, niin siinä käytetään sitten JavaScriptia tai PHPtä tai jotakin tämmöistä oikeaa ohjelmointikieltä, jolla voidaan myös sitten tehdä tämmöisiä erinäköisiä tarkastuksia siihen dataan.
että se hoidetaan niin kuin tavallaan sillä tasolla sitten tämmöiset poikkeuten poikkeukset. Kun se tietokanta itsessään monesti on, ei ole kauhean fleksiibeli just tämmöisessä tilanteessa. Näitä asiat on parempi tehdä sillä niin kuin korkeamman tason kielellä ennen kuin niitä ratoja laitetaan kantaan. Joo, mutta tämä on tosiaan todella vaikea asia monesti hanskata. Niin tosiaan tietokannan tai yleensäkin ohjelmistokehittäjät ei ole osannut esimerkiksi niin terveydenhuoltoammattilaisilta kysyä oikeita kysymyksiä, ja sitten ne terveydenhuoltopuolen ihmiset ei ole osanneet antaa oikeita speksejä, että mitä ne oikeasti haluaa ja mitä kaikkea voi tapahtua. Siitähän se on sitten niin soppa syntynyt, että ne on ollut pitkään, todella pitkän ne järjestelmät. Aika lailla niin sanotusti vaiheessa. Onhan ne nyt tietenkin tässä nyt jo jollakin lailla alkaa toimia. On saatu sähköresepti aikaiseksi ja niin edelleen. Kyllähän siellä tietenkin tuntuu edelleen olevan monenlaista. Käytän hetkeksi ääniä pois, kun niistä nenää. Niin. Joo, sitten tietenkin on tämmöisiä rata-arvotarkistuksia voidaan tehdä. Voidaan asettaa oletusarvo esimerkiksi siitä, joku arvo otetaan tiettyyn kenttään automaattisesti, ellei sitä muuten anneta. Tai syöttömaski, jolla kuvataan ne merkit, mitkä kelpuutetaan sinne. Kaikki näitä juttuja me ei nyt tässä välttämättä tällä kurssilla käydä, mutta ne on kyllä aika nopeasti sitten katsottavissa, kun tarvit tulee. Sitten kentän nimissä välttäkää skandeja, välilyöntejä, tavuviivoja, erikoismerkkejä. Siinä tietoessa voi käyttää, jos vaikka niin syötetään ihmisen nimi, niin siellä voi olla ääkköset, jos ne on sukunimessä tai tuunimessä. Mutta siinä kentän nimessä, jos tulee joku tilanne, missä niin luontavasti olisi ääkkönen, niin älkää laittaa se. Se on osoittautunut semmoiseksi loputtomaksi murheenkryyniksi, että se niin kuin on tullut tilanteita, että niin kuin minkälaista virheilmoitusta ei tule, mutta se ei vain jostain syystä ei toimi. Ja sitten en tiedä onko tuo, kuinka, mutta tuo on aina tapauskohtainen, että milloin kannattaa käyttää odotusarvoa ja milloin pakollisuutta. Niiden kanssa tietenkin voi tulla joskus sitten ongelmia. No, minulla on siis tämmöinen puuttuva tieto, joka voi olla mikä tahansa tai ei ikään. Niin kuin lemmikin, jos ei ole kuollut, niin ei sillä ole kuolinaika. Sitten muutama sana näistä taulujen yhteyksistä, eli relatioista. Eli nyt tietokansi sisältää yleensä useamman kuin yhden taulun, ja niiden tiedot ryhmitellään niihin tauluihin niin, että ne muodostaa loogisen kokonaisuuden. Niin kuin esimerkiksi oli tuo opiskelija, opintojakso, arviointi, niin on kolme aika ymmärrettävästi niin kuin erillistä kokonaisuutta. Ja niiden välillä nähtiin ne yhteydet tuossa äsken, eli siellä oli semmoiset nuolet. Eli nyt tämmöisen kahden taulun välille muodostetaan yhteys niin sanotun viiteavaimen perusteella, joka tarkoittaa sitä, että tämä ensisijaisen taulukon pääavain kopioidaan toiseen taulukkoon viiteavaimeksi. Palataan siihen tuossa hetken päästä. Ei tänään mennä näihin vielä sitten niin harjoituksissa, mutta tämä liittyy nyt siihen EA-diagrammiin ja niiden suunnitteluun, johon palataan tässä viikon parissa siellä. No, taulujen välisiä yhteyksiä voi olla kolmenlaisia. Yksi yhteen. Esimerkiksi miesvaimo. Eli miehellä voi ainakin Suomessa olla vain yksi vaimo ja vaimolla yksi mies. Ja tässähän jälleenkin tulee tilanne, että jos on kansainvälinen ohjelmisto, niin tämähän ei joka puolella maailmaa tietenkään tämäkään päde, mutta ihan näin esimerkkiä nyt vaan. Tämä on aika harvoin käytetty, koska tämmöinen tässä tilanteessa nämä yksi yhteen
relaatio voidaan yleensä laittaa yhteen samaan tauluun, mutta se on kuitenkin tämmöinen syytä nyt tässä mainita, että tämmöinen mahdollisuus on. Sitten on yhden suhde moneen. Eli äidillä voi olla useampi lapsi, lapsella voi olla vain yksi biologinen äiti. Sitten on monesta moneen yhteys. Opettaja-oppilas esimerkkinä. Opettajalla on monta opiskelijaa ja opiskelijalla on monta opettajaa. Sitten tämmöinen viiteyheyden käsite siis tarkoittaa sitä, että niin kun taulujen väliset tiedot pysyvät ajantasalla siinä tilanteessa, että sieltä jotakin tietoja poistetaan. Palataan tuohonkin kohta vielä tarkemmin. Sitten tietokannan suunnittelu on, niin kuin sanottu, niin se on itse asiassa niin kuin hyvin tämmöinen korkeampaa matematiikkaa, joukko-oppia täynnä oleva härdeli kaiken maailman unioneita ja liittoja ja joukkoja ja vaikka mitä. Siis se on aivan toivoton yritäkään ymmärtää ainakaan minun älykyydellä. Minä olen tässä nyt ottanut nämä, noin, oliko tässä nyt 5 kappaletta tämmöisiä sääntöjä, joilla minä ainakin olen tähän mennessä pärjännyt. Ja no joo, ykkönen, siis tietokannan taulut ja kentät ovat pysyviä. Tarkoittaa sitä, että tietokanta on suunniteltava valmiiksi ennen kuin sitä voi käyttää. Eli siinä vaiheessa, kun sitten, jos se on syötetty tietoa, niin se olemassa olevan kannan muuttaminen on varsin vaikeaa, jopa mahdotonta. Eli lähtökohtaisesti tehdään sitten kerralla valmiiksi se. Yksi tietokannan kenttä sisältää vain yhden tiedon, eli se ei vaan saa olla lista lanttu, purjo, selleri, vaan siellä on erikseen lanttu, erikseen purjo, erikseen selleri. Eli yksi tieto aina per yksi kenttä. Eli niin kuin tuossa oli, siinä opiskelijassa oli etunimi erikseen ja sukunimi erikseen. No periaatteessa siinähän pitäisi olla tilaa vielä useammalle etunimelle, ne pitää etunimi, ja jos on niinku Suomessakin on useampi etunimi, niin pitäisi jokainen sitä etunimistä olla omassa kentässään etunimi 1, etunimi 2, etunimi 3 ja sitten sukunimi omanaan. Että niin ei saa olla kaikki etunimet sitten siinä yhdessä kentässä. Eli se on vain aina yksi tieto. Sama tieto saa esiintyä vain yhdessä paikassa. Tämähän tässä jo tulikin esille, eli jos tarvitaan tietoa useammassa paikkaa, niin sitten se yhteys niiden eri paikkojen välillä hoidetaan näiden viiteavaimien avulla. Ei saa olla toistuvia päällekkäistä tietoa. Ja nyt se siis todettu, että niin tämä PET on huono esimerkki, koska siinähän juuri käy näin, että sillä se omistaja tieto esiintyy usein kertaan. Nyt meillä ensimmäisessä harjoituksessa pyritäänkin siihen, että saataisiin tuo muutettua se tietokannan rakenne niin, että meillä on lemmikki ja omistaja eri omissa taulussa ja niiden välillä on sitten yhteys. Jokaisessa taulussa on oltava kenttä, joka on yksilö tietoinen, eli nyt se on tämä pääavain, primary key. Ja niin kuin oli puheen, niin edes hetu ei ole itsestäänselvä tunniste muut kuin Suomessa ja Pohjoismaissa ja jossakin, mutta siis on maailmassa paljon maita, joissa ei ole hetua olemassa, eli välttämättä sitäkään ei voi käyttää pääaivana. Tällä kurssilla minä käytän vain ja ainoastaan juoksevaa kokonaislukua pääavaimena. Ja se menee nyt siis niin, että tämä järjestelmä, kun lisätään taulun tietoveita, niin se automaattisesti numeroi sen seuraavalla vapaalla juoksevalla numerolla, eli meidän ei tarvitse itse sitä antaa, eli sitä pääavainta. Vaan se hoituu automaattisesti niin sanotusti. Mutta se on siis ehdottomasti oltava siinä taulussa se pääavain. Sitten ehkä tämä viides on se sillä lailla tärkein, että mä en ehkä ole tässä niin nähnyt itsestään selvää. Eli taulujen välillä ei saa olla monesta moneen yhteyksiä, vaan monesta moneen yhteyt on purettava tuommoisen välitaulun kautta yhdestä moneen yhteyksiksi.
Eli nyt tässä on tämmöinen employees-tietokanta, jossa täällä on työntekijän nimet, täällä on osastot. Nyt tässä on mahdollista, että tänne on tallettunut se koko tämän työntekijän työhistoria sitä asti, kun se on tullut hire date, sitä asti, kun se on tullut töihin. No se on voinut tietenkin nyt sitten vuosien mittaan, koska niillä on useammakin eri osastolla, ja se tietenkin voi olla vaikka tällä hetkelläkin, että se tekee töitä kai eri osastolla. Toisin sanoen, työntekijä voi olla useammalla osastolla, ja toisaalta osastolla on monia työntekijöitä. Eli siinä on monesta monen yhteys. Niin se nyt puretaan tämmöiseen välitauluun, johon siis otetaan tämän työntekijätaulun pääavain empno tuonne noin, osastotaulun pääavain depno, sitten tuolla on mistä päivämäärästä mihin päivämäärä. Se oleellinen pointti on siinä, että nämä pääavaimet kopioituu tähän välitauluun viiteavaimiksi. Sitten tästä notaatiosta hieman vielä, että nyt me käytetään tämmöistä Harakan varvas, eli Crowsfoot-notaatiota johtuen siitä, että tuo meidän työkalu, jolla nämä on tehty, MySQL Workbase, käyttää sitä oletuksena. Ja tämä symbolit menee niin, että tuommoinen pystyviiva on aina yksi, ja tuommoinen Harakan varvas on monta. Eli nyt mä yksi ja vain yksi työntekijä voi työskennellä yhdellä tai useammalla osastolla. Eli tuo pystyviiva ja harakan varvas on yksi tai useampi. Jos tuossa viivan tilalla on pallukka, niin se on nolla tai useampi. Jos tuolla voi olla esimerkiksi viiva ja pallura täällä päässä, niin tarkoittaa sitä, että nolla tai yksi. Ja vastaavasti täällä. Tuo on yksi ja vain yksi, yksi tai useampi. Eli tietyllä osastolla voi olla useampi työntekijä. Ja taas täällä tämä yksi ja vain yksi, tämä tietty työntekijä voi olla työskennellä yhdellä tai useammalla osastolla. Palataan tähän vielä myöhemmin, että ei välttämättä tässä vaiheessa tarvitse vielä ihan täysin hiffata, mutta mulla on tämmöinen niin sanottu vähän kierteen tyyli tässä luennossa, että minä tulee nämä samat asiat nyt tässä aina välillä useampaan kertaan. Ja jälleen, jos on jotakin jäänyt epäselväksi, niin kysykää. Tämä on muuten sitten, kun jos tämmöistä tilannetta monesta monen yhteys teillä on, te määrittelette kahden talon välille monesta monen yhteyden, niin tämä suunnittelutyökalu MySQL Workbase tekee teille automaattisesti tämä välitaulu. Sitä ei tarvitse itse edes tehdä, mutta palataan siihen. Skippaan vähän ajan puutteen takia näitä tekstejä tässä vaiheessa. Eli tässä on nyt sitten esimerkkinä tämmöinen employees-tietokannan rakenne. Me nyt tuossa eka harjoituksessa jo tullaan tätä käyttämään. Täällä nyt näet, että meillä on kokonaisuudessaan tämän tietokannan rakenne. Tuo on nyt se depth. Tuolla on departments ja täällä on employees. Tuolla on managerit omassa taulussaan. Täällä on eri tittelit, eli nuo mitkä ne nyt on, niin mitä nyt pätkiä ajatus. No joo, joka tapauksessa mitään tämmöisiä nimikkeitä siellä voi olla. Ja tuolla on palkat. Ja siellä on aina from date to date, eli esimerkiksi tietyllä työntekijällä on, täällä on koko sen historia tallessa, eli tietystä päivästä from to tietyn päivään, sillä on ollut tietty palkka. Eli nyt tällä yhdellä työntekijällä on ollut, tällä tietokannasta löytyy yksi tai useampia palkkoja. Vastaavasti se täällä näkyy tämä tittelihistoria, että sen ajan myötä sen työntekijällä on voinut olla erilaisia nimikkeitä kyseisessä firmassa. Eli mistä päivästä mihin päivämäärään. Täällä on sitten nämä departments, ne osastot. Tässä on sitten välitaulu, joka kertoo, kuka on ollut tämän kyseisen osaston johtaja, mistä päivästä mihin päivämäärään. Joo,
enpä nyt lähde noita käymään tässä läpi, mutta vielä muutama sana tästä AR-diagrammista, eli se on tämmöinen, tulee sanoista Entity Relationship Diagram, puhutaan myös ARD-mallista. Eli lyhykäisyydessään siis entiteetti on jokin mallinnettava asia, käytännössä tietokonnan taulu tai taulut, tai yksi entiteetti on yksi taulu, ja sitten tämä relationship on näiden taulujen välinen yhteys. Näitä merkintätapoja näille AR-diagrammille siis löytyy lukuisia. Teille tulee tätä ohjelmasuunnittelua viimeistään keväällä, jossa varmaan näitä niin sanottuja UML-malleja käydään sitten hyvin perusteellisesti läpi. Mutta tällä kurssilla me nyt siis käytetään vaan tätä Grassroots-puttia, josta tässä nyt vielä koottuna nämä eri symbolit. Pystyviiva 1, harakvaros meni, 2 pystyviivaa 1 ja vain 1, palluraja pystyviiva 1 tai siis 0 tai 1, 1 tai useampi, 0 tai useampi. No ihan tämmönen esimerkki, jos meillä on niinku vaikka mies, no miehellähän voi olla 0 tai useampia lapsia. Mutta sitten jos meillä on tämmöinen kuin käsite kuin isä, niin silloin jos se on isä, niin sillä nyt on varmasti ainakin yksi lapsi. Eli silloin siinä tapauksessa se merkki on tämä yksi tai useampi, kuin isän ja lapsen suhde. Ihan pikaisesti tietotyypit, mitä me käytännössä tällä kurssilla lähinnä käytetään, on tuo varchar. On muuttuvan mittaan merkki, jona 0-255. Tuonne voi laittaa, se muuttaa on koko ajan sitä mukaan, mitä tarve vaatii. Eli jos sinne voi antaa vaikka 20, niin se oletuksena käyttää 20 merkin mittaista taulukkoa, mutta jos sitten se onkin pienempi se merkki, on, niin se sujuvasti skaalaa itsensä sopivan kokoiseksi. Sitten jos me tiedetään varmasti esimerkiksi sosiaaliturvatunnus, autorekisterinumero Suomessa, nämäkin jälleen on vain Suomessa. Tiedetään, että sosiaaliturvatunnuksessa on 6 plus 4 plus 1, eli se välimerkki siinä välissä, siinä on niin 11 kohdita nyt tulee, 11 merkkiä. Silloin me voidaan määritellä se kiinteämittaiseksi. Samaten autorekisterinumerossa on Suomessa 3 kirjainta ja maksimissaan 3 merkkiä. Tuo blob tulee sanoa binary large object, ja se on semmoinen, johon yleensä talletetaan suuria tietomääriä, kuvia, audiota, videota. Yleensä kuitenkin käytännössä niin kuin tämmöisiä suurempia tietomääriä ei välttämättä kannata tallentaa tietokantaan, vaan se kannattaa tallentaa ainoastaan niin kuin tieto siitä, mistä se löytyy tiedosto. Eli tietokannassa on ainoastaan niin kuin hakemistopolku esimerkiksi, johon videotiedostoon. Ja tiedosto sitten löytyy klikkaamaan sitä linkkiä sinne hakemistopolkuun. Mutta siis tämä blob on lähinnä sitä varten. Sitten nuo numerotyypit 8-bittisestä kokonaisluvusta suuriin kokonaislukuihin. Unsigned on etumerkitön, eli silloin siinä ei miinusmerkkiä ole, ja signed on etumerkillinen. Sitten on nämä date-tyypit, eli dateissa on pelkkä päivämäärä, datetamessa on päivämäärä ja kellon aika sekunnin tarkkuudella. Timestamp on sama muuten, mutta yhtenä stringinä. Ja tuo on pelkkä time on pelkkä kellon aika. Enum on tämmöinen enumeroitu tyyppi, että me voidaan luetella tietyt vaihtoehdot, joista valita. Esimerkiksi yes tai no. Täällä lista varatuista sanoista, joka ohjelmointikielessä on tehdyt sanat, joita ei saa käyttää muuttujen nimissä, eikä taulujen nimissä, eikä tietokantojen nimissä. Vaan ne kuuluu siihen kielen syntaksiin. Täällä on lista niistä. En ala nyt niitä tässä tietenkään käymään sen enemmän läpi, koska vähän polttelee päästä asiassa eteenpäin. Tässä nyt kuitenkin meni tuohon tutortuntiin aikaa, että meidän pitäisi päästä noihin harjoituksiin kiinni. Ja nyt tuossa heti tuleekin sitten tärkeää asiaa liittyen nyt tähän palvelimelle kirjautumiseen. Eli nyt tässä tällä kurssilla opiskellaan samalla Linux-käyttöjärjestelmän perusteita.
voitte ollakin vähän valveutuneempaa porukkaa, että teiltä löytyy harrastuneisuutta Linux-käyttäjää enemmänkin. Mutta voi olla, että kaikki ei ole käyttänyt, niin senkin. Ja tässä on vähän tämmöinen piileopetussuunnitelma. Opetellaan samalla nettisivujen tekemistä Linux-palvelimelle ja yleensäkin Linux-vien peruskomentoja ja muutamia. Eli ensin täytyy että tämä palvelin on tämmöisessä osoitteessa, se on koululla oleva Linux-palvelin, tämmöinen virtuaalipalvelin. Te pyytämällä saatte itsellenne samanlaisen käyttöön opiskelujen tarpeisiin Korpelan Teemulta, vaikka saman tien pyytämällä. Se on sitä hyvä, että te saatte kaikki järjestelmävalvojan oikeudet siihen serveriin. Niin kuin semmoinen oma turvallinen hikkalaatikko, missä leikkiä ilman, että saa niin kuin sen suompaa vahinkoa aikaiseksi. Jos teillä on omia systeemejä, niin voitte käyttää niitäkin. Tätä ei ole pakko käyttää. Kun saat tehtävät ne tehtyä omilla vaikka Windows-systeemeillä, niin siitä vaan. Mutta minä olen rakentanut tämän järjestelmän nyt sen takia, että kun on hyvin eri tasoista porukkaa, osa ei ole välttämättä käyttänyt tietokantoja hirveästi, niin tässä on nyt, tänne on rakennettu nyt semmoinen hiekkalaatikko, missä tuollaisesti voi leikkiä. Ja kaikki on sillä tehty valmiiksi. Mutta ihan vapaasti käyttäkää omianne, jos teillä on olemassa. Joko Linuxia tai ihan Windowsiakin, Wampia tai mitä hyvänsä. Se vaan saattaa olla siinä harjoitusta tekemisen vaiheessa mahtaneet tulla se tilanne vastaan, että sen joutuu sen Linuxin tekemään. Nyt en ihan tarkkaan tiedä, mulla ei ole ihan tarkkaa mielikuvaa siitä, että miten se alukas sen on ollut. Elikkä nyt sitten SSH-yhteys, Secure Shell, eli tämmönen suojattu yhteydenotto. Windowsissa on tämmönen Put-niminen ohjelma, jolla se yhteys voidaan luoda. Tuolta. Mulla se täällä on jo asennettuna. Ja se näyttää sitten, missä mulla se nyt on. Apua, tuolla. No, minkä se ennenkin. Mikään muu efekti täällä iski. No joo, se oli vaan väärässä ikkunassa. Joo, kun mulla on tässä tuplamonitori, niin. Oli tuolla toisella monitorilla. Tuomme sitten hostnameksen Jukka Jauhiainen .ipt.om. Se tuo nimi vaan aikanaan Teemu oli laittanut, mutta se tietenkin on vähän itse keskeistä, että käyttää oman nimensä siinä, mutta sitten se antaa tämän loginin, eli ensin pitää kirjautua tuonne Linuxiin, sen jälkeen sitten sitä Linuxin sisältä pääsee kirjautumaan tuonne MySQL. On vieläkin aika pieni tuo fontti, näinpä kasvataan sitä vieläkin. Tämä on nimittäin semmoinen, että tämä fonttiasetus pysy tässä, sen joutuu aina tekemään uudestaan joka kerta. Niin. Eli nyt minä siis olen tehnyt tänne jokaiselle oman käyttäjätunnuksen. Ensin tähän Linuxiin ja sitten erikseen MySQL. Tämä käyttäjätunnus on sama kuin se teidän sähköpostin alkuosa. T8 bla bla jotakin. Ei sitä miukkuun aikastudentsia, pelkästään siihen miukkuun asti se alkuosa. Ja ensimmäisellä kirjautumisella saasanana on teidän sukunimi pienillä kirjaimilla ilman ääkkösiä. Ja se pyytää siinä ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä vaihtamaan sen salasanan. Niin sitten te voitte sen tehdä siinä. Mikähän mulla oli nyt tänne, kun en muista itse, kun ei ihan kaikki ei muistanut taas arkista. Mä tein tänne tunnuksen. Joo. No niin, nyt minä tulin tuommoisella T8 bla 02 nimisellä tunnuksella. Se pyytää vaihtamaan tuon salasanan. N
Noin. Sitten se katkaisee yhteyden, jonka jälkeen täytyy kirjautua sinne uudestaan. Eli tuolta. Ja sen voi sitten tallettaa, kun tänne kirjoittaa tuon hostname ja tuota save, niin se sitten tallettaa tänne sen T8.02. Ja nyt mä vaihdan sinne salasanan. Noin. Noin. Ehkä se nyt jollakin lailla näkyy tuosta. Tuo lapparin ruutu on aika pieni, niin tuota. Kysykää nyt sitten, jos on tullut jotakin epäselvää. Näitä on näitä pilvipalveluna tämmöisiä. Ei taas ole harilla ongelma. Minähän korjasin tuo jo eilen illalla. Ootko sinä vaihtanut sen salasana sinne? Pikku hetki, minäpä katson. Näissä tuota miukua sinne just tuolta. SQL ei ole salasanaa ollenkaan. Eli kun MySQL kirjaudutaan, niin ainoastaan tuota enteriä siinä salasanan kohdalla. Eli tosiaan siinä täytyy nyt muistaa semmoinen juttu, että tämä Linux ja MySQL on täysin eri järjestelmiä, niin niitä ei ole niin linkattu mitenkään toisiinsa. Vaan mä oon tehnyt erikseen teille tunnuksen sen Linuxille ja erikseen tunnuksen sinne MySQL sitten. Eli käytännössä mulla on semmoinen skripti, Commodore V-skripti, mikä minä oon ajanut. Niin se menee nyt näin, eli nyt kun olette päässyt kirjautumaan sen Linuxille, niin MySQL-U ja sitten se teidän käyttäjätunnus. Tämä on nyt siis mun oma testitunnus, älkää sitä käyttäkö. Viiva uusi tunnus, sitten P, Enter passwordin kohdalla pelkästään Enteriä. Semmoinen huomio tästä, että jos teillä on MySQL määritelty salasana, niin tässä P:n jälkeen ei saa olla välilyöntiä, vaan se salasana kirjoitetaan välittömästi tuon P:n jälkeen, jos sen haluaa tuossa Commodore Ville antaa. Yleensä sitä ei ole sinne hyvä antaa, koska silloin se kaiuttuu tuohon Commodore Ville näkyville. Että jos sen tuossa Enter password vaiheessa kirjoittaa, niin silloin se ei näytä niitä kirjaimia. Mä pyrin nyt nämä varatut sanat kirjoittamaan isolla, mutta täällä siis toimii isot ja pienet kirjaimet. Jaksaa raspissa pyöriä, kyllä. Kyllä näin on. Ollaan tehty lukemattomia projekteja tää koululla raspilla. Kolmonen on suositeltampi, ykkönen on varsin mopo. Se siis... Se tuota raspissa pyörii ihan standardi Debian, että se on ihan standardi Linuxin kone. Ei pitäisi olla mitään kummempaa mysteeriä. Mikähän siinä oli oikein? Joskus siinä joku tuli ongelma. En muista enää. Nyt taas muisti alkaa pätkiä, mutta niin pitäisi toimia pääpiirteissään kyllä. Monesti on tehty just semmoisia projekteja, että niin kuin on joku mittauslaite, joka suoltaa esimerkiksi Bluetoothin tai Wifiin kautta dataa, mittaa vaikka lämpötilaa. Ja tuota, raspeissa on sitten tietokanta, johon tallettuu niitä lukuja. Tietenkin Raspberry voi, sehän voi tehdä niinkin, että se Raspberry itse tekee sen mittauksen ja tallettaa tulokset sinne tietokantaan. Se on varsin yksinkertaista. Monesti se on vähän liiankin yksinkertainen, että siihen sitten laitetaan joku Bluetoothin väliin härpimään sotkemaan se systeemi, että on vähän enemmän haasteita opiskelijoille. No, te pääsette niihin kyllä vielä. No ja en tiedä O-puolella niinkään, ehkä te pääsette vähän vähemmällä. L-puolella on niitä kaikenlailla tietoliikennejuttuja sitten.
haastavia ollut. No joo, joka tapauksessa tuo show databases komento näyttää, mitä tietokantoja siellä on. No tuo information sema sisältää tietoa käyttäjästä ja tästä järjestelmästä. Ei nyt ajan puutteen takia mennä siihen. Tuo employees ja sakilla on tämmöisiä MySQL esimerkki tietokantoja, joita käytetään noissa harjoituksissa. Ja otetaan vaikka tuo employees. Jos katsotaan, ja sitten show tables näyttää, mitä tauluja meillä on. Eli täällä on nyt ne taulut, mitä tuossa diagrammissa äsken katsottiin. Esimerkiksi sitten, jos minä otan select tähti from department. Tässä on siis tämmöinen yksinkertainen SQL-lause, joka hakee, mitä osastoja on. Nyt sitten semmoinen varoituksen sana, että tämä employees-tietokanta on siis tarkoituksella, se on täynnä keksittyjä ihmisten nimiä, niin sillä on 300 000 riviä. 300 000 tietuetta. Eli jos nyt tekee huonon SQL-lauseen, niin se kestää jonkun aikaa sitten, kun se yrittää sitä suorittaa. Mutta niin kuin ihan sillä, että tämä on tarkoituksella laitettu tälle kurssille, että me pystytään kuitenkin simuloidusta tekemään hakuja ihan oikeankoista tietokannoista, eikä vaan semmoista muutaman riviituista. Ja tuo Sakila on toinen esimerkki tietokanta, jotka sitten voitte, jos käytätte omia koneita, niin ne saatte kyllä varmaan asennettua sinne suht helposti. Niin siellä on sitten vastaavasti, ei ole niin paljon niitä tietueita, mutta se tietokannan rakenne on varsin monimutkainen. Palataan siihen hetken päästä tarkemmin. Nyt meillä jäi se materiaali tuonne. Nyt varmaan olette päässeet kirjautumaan, katsotaanpa sitten. Jos haluatte salasana laittaa sen MySQL, niin set password näkyy tuossa. Select command. No niin, nyt teillä on tällä hetkellä oikeudet. Katsotaanpa noita. Ainoastaan tuohon tämmöisen tietokantaan, joka on sama kuin teidän käyttäjätunnus. Teillä on ainoastaan oikeus tehdä hakuja näihin employeesiin ja sakilla. Teillä on oikeus myös lisätä sinne uusia tietueita, mutta te ette pysty poistamaan noita kantoja. Teillä ei ole siinä oikeuksia. Mutta tänne T8.02, mikä se nyt onkaan se teidän käyttäjätunnus, niin sinne te voitte tehdä nyt uusia tauluja. Täällä ei tällä hetkellä ole mitään, mutta nyt esimerkiksi tuossa tai tahdotustehtävänä olla sitten tehdä se bait. Show tables. Tehdä se se bait-tietokanta. Täällä ei vielä ole mitään. Nyt ajan puutteen takia varmaan tässä nyt tulee pikkusen itsenäistä opiskelua teille. Mutta SQL-komentojen suhteen niin tässä nyt ei hirveän perusteisesti ennätä kaikkia käydä läpi noita asioita, mutta katsotaan, mitä me ennätetään. Ensinnäkin nyt tämä, että nämä loppuun nämä SQL-lauset puolipisteeseen. Jos sen unohtaa pois, niin tämä systeemi jää tämmöisen ootapa Tomi eli harjoituksiin käytetty. Ei siis tarvi kolunkoneella ei tarvitse tehdä että niin sinähän ne employees ja sakilla, niin ne löytyy netistä. En nyt muista mistä. Ei ole nyt sitä osoitetta muistissa, mutta kyllä pitäisi hakemalla aika äkkiä. Googlella mulla löytyy, niin nehän voi sitten pistää maan palvelimeen. Niin, että jos se puolipiste unohtuu, niin se, niin kun se sitten jämähtää siihen niin kauaksi aikaa, että sinne laittaa sen puolipisteen. Minä voin laittaa sen link tuossa, jos muista tuntien jälkeen, mutta minä laitan muistiin. Minä otan vaikka tuonne Moodleen sen Löytyy itse asiassa sieltä MySQL Tutorialsin kautta. Niin, se on ihan sama vaikka kuinka itkee, niin se ei niin kun anna periksi niin kauan, kun sieltä tulee se puolipiste.
Toinen sitten vastaavasti on, että jos sinne jää yksittäinen tämmöinen lainausmerkki tai hipsu, niin se sitten kanssa sitä kyllä ottaa niin kauan, että se saa sieltä sen vastinparin. Tämä on itse asiassa ihan hyödyllinen ominaisuus, koska sitten kun kirjoitetaan monen rivin mittaisia säskualauseita, niin se ottaa niin kauan suorittaa niitä, kun se tulee se puolipiste. Eli nyt jos minä jätän tuon puolipisteen pois, niin se vaan jää odottamaan ja antaa virheilmoituksia sieltä. Se ei tee yhtään mitään niin kauan, kun se tulee tuo puolipisteellä pääsee takaisin komentotilaan tähän MySQL-tilaan. Toinen paha on tämä hipsu, eli jos nyt vaikka on joku merkijono, mitä etsii ja sitten unohtaa hipsun, niin nyt se jää sitten odottamaan sitä toista hipsua ja se ei tule siltä pois, kun sinne tekee sen toisen hipsun ja vielä puolipisteen päin. No niin, eli nyt sitten tässä on, lähdetään tekemään tätä PET-tietokantaa ja tietokannan luomiseksi, niin mennään ensin tähän teidän käyttäjätunnus, niin sen kantan useikomennolla ja nyt on create table, luodaan taulu nimeltään PET ja tässä on sitten suluissa pilkulla erotettuna nämä kentät, minkä nimisiä kenttiä meillä tässä taulussa on. Sulu kiinni, puolipiste loppuu. Ja describe-komennolla voidaan sitten, tai lyhennys desk, DESC myös toimii. Voidaan tutkia, minkälainen rakenne tällä taululla on. Tämähän on nyt samanlainen, mikä äsken meillä oli. Sitten, miten me saadaan nyt nämä lemmikkielementit syötettyä sinne. No, tämä SQL-lause on tämmöinen insert into. Esimerkiksi tämä Fluffy niminen kissa, jonka omistaja on Harold. Insert into pet. Ja nyt sitten values avainsana ja sen jälkeen suluissa tietueen tiedot. Lemmikin nimi, omistajan nimi, kissa, nahras, syntymäaika, null, kuolinajaksi. Samalla periaatteella muut rivit ja lopputulos pitäisi näyttää sitten tämän näköiseltä. Jos halutaan poistaa joku tietue siltä taulusta, niin se on delete from. SQL on sinällään helppo kieli, että ne lauseet on kovasti muistuttaa englannin kieltä. Et delete from pet where name is equal to puffball. Eli se on ihan suoraan luettavissa. Tietojen muuttaminen updateilla. Jos halutaan muuttaa browserin syntymäaikaa, update pet, set birth, ja tuo päivämäärä, where name equals browser, ja niin edelleen. No, täällä on nyt esitetty näitä muutamia tämmöisiä peruslauseita, SQL-lauseita, minkälaisia hakuja yleensä tehdään. Tuo tähti, tämä select-tähti, tulostaa siis kaikki kentät, jotka täyttää tämän tietyn ehdon. Eli tämä where toimii tämmöisenä hakuehtona aina. Huomatkaa, että yleensä käytetään yksinkertaisia hipsuja. Jos meillä on merkkijono, mitä haetaan, niin yksinkertaisissa hipsuissa. Ja tässähän se helposti nyt unohtuu sitten se hipsu. Niin, ja tässä vaiheessa vielä yksi varoituksen sana. Jos niin kuin varma käy mielessä, että kopioi tältä PDF-dokumentista nämä lauseet, ja kopipastaa tuonne puttuun. Niin valitettavasti se yleensä ei toimi, koska siinä tässä PDF:n mukana siirtyy jotakin näkymättömiä kontrollimerkkejä, jotka aiheuttaa sen, että se antaa virheilmoituksen, vaikka se olisi täysin oikein, kun me voidaan kokeilla sen. En ole nyt niin tarkkaan sitä tutkinut, että johtuuko se tästä PDF-ohjelmasta vai niin on ihan mulla ollut tuolla mitään vielä. Niin sitä taulua ei ole olemassa. Mutta niin kuin semmoinen varoitus tosiaan, että se voi olla, että se toimii, voi olla, että se ei toimi, se voi olla, että se virheilmoitus on täysin mystinen, mitä sieltä tulee. No, tähdentilalla voidaan käyttää se, että laitetaan pelkästään sen tietty kenttä tai tietyt kentät, mitkä halutaan tulosta. Pikulla erotettu. Jos halutaan, että se
ehdon täyttävä tieto tulostuu vain yhden kerran pannaan tuonne distinct. Joo, Linuxin sinne käyttäjätunnuksella ja salasana on sukunimi pienillä kirjaimilla ilman äkkösiä ensimmäisen kirjautumisen. Eli tämän kurssin järjestämä systeemi on täysin erillinen muista koulun järjestelmistä, eli täällä ei mitään adappia tai vastaavaa ole käytössä, että niin ne salasanat, mitkä teillä on noihin muihin järjestelmiin, niin ne ei täällä päde, koska tämä on nyt ihan vaan minun tätä kurssia varten virittävä systeemi. Olen katsonut osallistujalistasta niin kuin pannut teidän sähköpostiosoitteen alkuosat ja sitten generoinut nämä Linux-tunnukset ja oma SQL-tunnukset teille. Tietenkin jos se helpottaa, niin tehän voitte sinne siinä vaiheessa, kun kirjaudut eka kertaa, niin laittaa sen saman sellaisena, mikä teillä on muuallekin. Minähän en sitä näe mistään, jos se helpottaa ajattelua. Ja sinne MySQL sitten ei tarvitse sellaisena ollenkaan ensimmäisellä kirjautumisella. Sitten lajittelu on tämmöinen perusoperaatio. Voidaan tehdä tämmöisellä OD BY. Lajitellaan syntymäajan mukaiseen järjestykseen. Kirjoitelkaa vaan sinne, minä katson chat-ikkunan tuossa samalla. Nyt toi puhelin. Täytyy soittaa tuossa kohta. Tuo päivämäärän lasken. Tässä on pätkät, joka skipaattan tässä vaiheessa muilta osin, kun katsotaan tässä, oliko tässä jotakin. Kurdate on tämmönen MySQL:n valmis funktio, joka palauttaa tämän päivän päivämäärän. Esimerkiksi. Eli select kurdate antaa tuloksena. Joo. Eikö se ole vieläkään Tomi perillä tässä VPN:stä? Eli sekään ei pelitä siis se kertotiekään. Jutellaanpa tuosta tuota... Tässä näiden tuntien jälkeen vaikka jos sulla on aikaa. Tai sitten laita mulle sähköpostia. Ei siis enää... Ei, sitä, joo, katsotaan sitä sitten nyt tässä. Ei nyt ehkä kannata ruveta siihen, mutta... Minä valitan mustiin tuohon. Niin, sitten täällä voidaan tämmöisellä S-muuttujalla niin tehdä uusia muuttujia. Mutta eipä nyt mennä siihen. Skipataan tuosta tuota pätkää tuon verran. Nämä väineet vähän turhan monimuksi tässä vaiheessa. Mä ajattelin, nämä muuttujat, tuo null-arvon testaaminen siitä sen verran, että se jos testataan, että onko joku arvo null vai ei, niin se on siis on is not null tai not null. Esimerkiksi nyt meillä, kun tämä Bowser oli kuollut, sillä oli ainut, jolla oli tämä kuolinaika, niin tällä select-lauseella saadaan siis tuostettua semmoset lemmit, joilla kuolinaika ei ole null. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on jotakin, on kuollut, koska siellä on jotakin muuta kuin null siellä. Kuolemakentässä. Eli not null tai is not null. Tai is not null tai not, is not null tai is null. Lakkaa se ajatus. Tässä on sitten tämmöitä valmisfunktioita nyt tässä vaiheessa, mitä me tarvitaan niistä tietoa. Tuo AVG eli keskiarvo, count eli lukumäärä, ne on ehkä ne nyt tässä tärkeimmät. Max, min, sum. Eli jos meillä on tuota lukuarvoja, niin sieltä saadaan keskiarvoja, minimiä, maksimia, summa. Tämä count on sitten sillä lailla yleispätevä, että sillä voidaan laskea tietyn eriveitä. Esimerkiksi select count-tähti from employees laskee montako tietoa, että siellä nyt on. Niin kuinka monta työntekijää on, niin saadaan siis 300 026. Ja tuo distinct voidaan sitten, niin kuin tuolla voidaan laskea esimerkiksi, kuinka monta eri sukunimeä löytyy. Palkkojen keskiarvo.
AVG Salary from Salaries. No, tällä groupailla voidaan nyt siis luokitella esimerkiksi tässä esimerkiksi employees-kentän sukupuolen mukaan. Se on siis tuo gender on sukupuoli, sen nimin kenttä löytyy. Eli tämä tässä esimerkki, että saadaan miehet ja naiset niiden lukumäärät laskettua. Jos tämä groupailla luokiteltu aineisto joudutaan rajaamaan jollakin ehdolla vielä sen groupain käytön jälkeen, niin silloin sitten käytetään wherein sijasta having-lausetta. Eli nyrkkisääntönä on, että where tulee ennen groupaita ja having groupain jälkeen. Eli esimerkiksi jos halutaan tulosta semmoset nimikkeet, joita lukumääräisesti on enemmän kuin 90 000 kappaletta, niin tässä siis tehdään, että valitaan se sieltä title-taulusta title ja tuo count-tähti laskee lukumääriä. Group by title, eli sen tittelin eli nimekkeen mukaan luokittelu. Ja vielä sitten ehto tälle lukumäärälle tuolla noin. Tuo countin tulos on tallettunut tuohon lukumäärän muuttujaan ja jos se lukumäärä on suurempi kuin 90 000, niin vain siinä tilanteessa tulostetaan se lukumäärä. Merkkejä ja merkkijonojen hausta. Jos halutaan niin käyttää jokerimerkkiä, niin prosentti toimii jokerimerkkinä. Tulostaa kaikki M:llä alkavat. Täällä sekä tämä lainausmerkki että yksinkertainen hipsu toimii molemmat. Merkkijonona. Minä yleensä olen käyttänyt yksinkertaisia hipsuja. Ja sitten jos halutaan etsiä esimerkiksi tietty määrä merkkejä sisältäviä sanoja. Tässä on nyt siis 5 alaviivaa peräkkäin, nehän tietenkään siitä ei erotu, mutta sillä saadaan selville kaikki semmoset, tässä tapauksessa osastot, joiden nimessä on 5 kirjaa. No aika meni aika lailla nafis, kello on justiin 7 ja nyt tässä vaiheessa siis tämä tietokannatusuus loppuu ja pidetään varttitunnin taako, että minä ennätän vähän huokasta tuossa ja vaihtaa matskut. Eli nyt siirrytään sinne toiseen AC-tilaan. Se nyt on toisaalta vähän tyhmä siirtää sitä tilaa kesken kaiken, mutta se on johtunut siitä, että kun mulla on useampia toteutuksia menossa, niin on loogisempi sitten pitää ne oliot aina omassa tilassa. Eli nyt teillä on kotitehtäviä löytyy täältä. Kirjautuminen palveliin meille SQL-kyselyjä. Taulusta. Eli näin suosittelen vastaamaan tekstitiedostona tai sitten PDF:nä tai sitten jos haluatte, niin voi myös napata kuvaan, mutta siis vastauksessa olisi oltava sekä se SQL-lause että pätkäsen tulostusta. Niin täältähän tulee nyt helposti semmoisia monen sivun mittaisia tulosteita, niin ei kannata sitä kokonaan liittää vastaukseen semmoista niinku 5 sivun listausta, niin riittää kyllä kun ottaa muutaman sitä alusta. Tai pelkän SQL-lauseen. Parempi niin päin, että se on se SQL-lause siinä vastaussa näkyvissä. Ilman tulostustakin kyllä pärjää. Ja ainut nyt sitten on, että Wordin docx:ia minä en suostu ottamaan vastaan. En muista, se saattaa olla sinne jopa määritelty, että se ei edes anna palauta docx:nä. Ainakin jollakin kurssilla minä olen sen tehnytkin. Eli TXT, PDF. Ja sitten kuvatiedostoformaatit PNG, JPG. Että jos otatte kuvan kauppauksesta teidän terminaali-ikkunasta, jossa teillä näkyy komennot ja niiden tulokset, niin sen voi kuvana lähettää. Siinä ei ole pistettä siinä välissä, se on Jukka Jauhiainen yhteenkirjoitettuna. Pystyy lisäämään, ootko ilmoittautunut kurssille. Minä taisin justiin mennä painamaan hyväksytyksi. Nyt on varmaan pakko tehdä niin, että minulle sähköpostia kaikki ne, jotka ei ole ilmoittautunut. Tai jolle, siis jotka on, jos ei ole tunnusta sinne Linux-palvelimille, niin nyt sähköpostia mulle
Mielellään jo tämän ajan aikana. Ja minä tein ne tunnukset. Se on ihan tuota, sinällään piece of cake, mutta minä nyt en pysty perkaamaan teidän nimiä erilleen niistä aikaisemmin ilmoittautuneista, kun minä menin hyväksymään kaikki ilmoittautumiset tuolla Pepissä. Eli tänne siis lisäpalautus sitten voi palauttaa joko tiedostona, tai sen vastauksen voi myös suoraan copypastata tähän kommenttikenttään, jomminkummin. Ja tuota... No siinä nyt olisi 5 kappaletta tehtäviä, eli aika... Siinä nyt on jonkun verran tekemistäkin, mutta onhan tässä nyt tietenkin... Toivottavasti... Aikaakin, eikä ne nyt niin hirveän vaikeita pitäisi olla. Ja tärkeintä on, että nyt teitä ja palautatte. Jos se nyt ei niin justiin toimikaan, niin en minä nyt siitä yleensä virhepisteitä ota. Tärkeintä on, että niin kuin on palautettu jotakin edes sinne päin näköistä. Jep, mutta nyt varmaan täytyy lopettaa tämä osuus. Ja paljonkohan tuo oikea aika on, mutta niin kuin palataan tuossa nyt jonkun varttitunnin päästä tuonne oliohjelman puolelle. Siellä meidän ei tarvii näitä alkujorinoita niin paljon pitää, niin päästään ehkä vähän paremmin liikenteeseen. Paljonkohan tuo oikea kelloaika on? No, kaksi tietokonetta tuota on vähän eri ajassa. Onkohan se nyt 0,8 yli vai 5 yli tuo oikea aika kellos? Joo, no niin. Justi, mulla on tämä toinen kone väärässä ajassa. 20 yli palaamme sinne toiseen huoneeseen, eli nyt tuota Holmekollen vaikenee toistaiseksi.